Nyt on syöty. Mitä mä otin? Se oli me otettiin töllijuustoa, eiku siis dumplings eli pökäleitä. Ja sitten toinen puoli, niin ups. Minä otin näköjään töllijuustolla ja mikä se oli? Perunalla. Niin. Se on ruskie. Sitten Kipe otti lihalla, niin se on miesmä. Oliko se siis juustoa siis tämmöistä? Töllijuustoa. Eli cottage cheese. Eli siis raajuusto. Perunaa raajuusto sekä just semmoinen niinku kepeä hyvä. Ja paikallisella kielellä ruskie pierogi. Niin. Tää kääntyi niin paljon, että hän otti miesten annokseen ja mä otin ryssän annokseen. Niin, mulla oli tämä miesen pierogi. Kuvaa sitä, että mitä tulee tapahtumaan myöhemmin illalla. Mulla on pierollut tullut jo vähän aikaa, mutta pidättelen sitä tässä. Stolisna ja pulloa on nähty vielä pöydässä. Mitä? Stolisna ja pulloa ei ole nähty vielä, jos vedetään ruskia annoksia. Eikö nyt? Ruskia standardia pulloa pöydässä. Mutta tämä oli sen ryssäläisyyden niin kuin eri ulottuvuus. Tämä riittyi siihen krooniseen lihapulaan, että siellä oli perunaa ja töllijuustoa sekaisin. Minä syön näissä maissa jotain friteerattua juustoakin sen takia, että kun ei ollut joskus hyvää jokin leivitettyä lihavaraa, krooninen lihapuoli.